Vasta huomaan, kuinka ikävä mulla on ollut esiintymistä. Niin minullakin, ja tulee vielä jano sen lisäksi. Ai niin, mä toimin Nikoe-kukkia. Joo, mutta ne me voimme antaa myöhemmin. Ja siksi haluan tietää, miksi joudumme odottamaan niin kauan. Sinun olisi pitänyt lähettää kirjat tulostanne. Etkö ole saanut kirjeitä? Lähetin niitä ainakin 4. Tuo taitaa olla joitain kirjeitä. Teidän korkeutenne, pyydän vastausta pikimmiten siitä, pääsemmekö esiintymään. Jos jatkat lukittautumista linnaasi, joudumme itse tulemaan paikalle. No kyllä hän nuolki, mutta en ihmettele, miksi ei vastannut. Hän on jostain syystä pitänyt T-kutsua joka ikinen päivä. T-kutsut kuulostaa hauskalta. Eikö meidän pitäisi esitellä itsemme myös, ihan niin kuin olisimme T-kutsuissa? Joo, moi. Mä oon Vilma ja mut löytää Instassa nimellä @harsfordiva. Ja mun lempiasia talvesta on jouluherkut. Moi, mä oon Sydney.
Mut löytää Instassa nimeltä @sydneydance ja mä oon tässä esityksessä Hanajo. Ja molempi asia tauvessa on, että voi jäädä kotiin ja syödä riisiä. Moi, mä oon Jassu. Mä oon tämän ryhmän Umi. Mut voi löytää Instassa ja TikTokissa nimellä oisyyskos. Ja mun lempiasia talvessa on hiihtäminen. Moi, mä oon Flori. Mut löytää Instassa nimellä Florichu. Mä oon tänään tässä esityksessä Maki. Ja mun lempiasia talvesta on, kun joulupukki tulee tuomaan lahjat. Ja tässä on meidän esityksen Rin. Milo. Terve, terve. Ja kyllä. Moi kaikille, mä oon Mio. Mä en oo tämän ryhmän vakituinen jäsen, mä oon tällä hetkellä korvaamassa. Ja mä korvaan siis hahmoa Nozomi Tojo. Ja mut saattaa ehkä tunnistaa Jukirinrin tai Sereinin toimista. Ja mun oma Instagram on miokimuungl. Ja tulevalta talvelta mä odotan sitä eniten, mä voin viettää sen mun läheisten ihmisten kanssa. Moi, mä oon Ella ja mä oon tässä esityksessä Kotori. Ja mun löytää Instas nimellä syankos.alaviiva. Ja mun lempiasia talvessa on talvivaatteiden ompelu. Moi, mä oon Sara. Mä oon tämän ryhmän Niko ja Sava. Ja mut löytää Instassa nimellä sara.cosplays. Ja mun lempiasia talvessa on, kun saa paljon lahjoja. Moi, mä oon Malva ja mä oon tämän ryhmän Elia Ese, myös leader. Ja mun lempiasia talvesta on, että saa katsoa elokuvia, kun on ihan tosi lämmintä peiton alla illalla. Ja meidät löytää myös Instasta nimellä mystic.idol.s. Niin jos kuvaatte jotain videoita tai otatte kuvia, ja laittakaa mielellä storyin tai lähettäkää ne meille Instassa. Vau, wow, kaikki asiat kuvassa ovat niin mukavilta. En malta odottaa talvea. Kylmyyden kestäminen vaatii hurjan vahvan sotilaan. Minä en ainakaan kestä kylmää. Umi kertoo minulle siitä, miten innoissaan hän on seuraava tanssin esittämisestä. En hän sanonut. Thank you.
Äskeinen kappale oli Umin, Makin ja Elin trio, Solar Game. Eivätkö he kaikki olekin niin siistejä omien vahvuuksensa kanssa? Kappaleen tarkoitus on kertoa siitä, miten me sotilaatkin tarvitsemme rakkautta, eivätkö pelkästään nuo prinsessat. Taidas Makin itse olla aikamoinen prinsessa. Oh, en ymmärrä, miten jaksat, Maki. Makin on pakko vain jaksaa, mutta kyllä se siitä. Nyt olisi vuorossa minun oma biisi. Oi, onnea siihen. Se menee kyllä hyvin. Se meni tosi hyvin. Kiitos, Hanoka. Minun mielestäni nämä asut saavat sen vaikuttamaan vielä siistimältä. Juuri sen takia valitsin tämän kankaan. Kumpa minäkin osaisin ommella noin hyvin. Mutta nyt minun pitäisi varmaan aloittaa oma biisini. Joo, mikä se nimi olikaan? Jumenaki jumeva jumechanai, eli uneton uni ei ole uni. Yeah.
Hui, tuohan vei niin paljon aikaa ja energiaa. Minun on pakko mennä lepäämään hetkeksi. Pyydän anteeksi Honokan vastuuttomasta käytöksestä, mutta nyt olisi minun vuoroni loistaa, sillä seuraava kappale on täynnä Nikon upeaa energiaa. Kaikilla ihan uudella suloisuudella, Niko Puri. Uskoa, että Niko voisi tanssia noinkin hyvin. Pitäisikö meidän nyt antaa ne kukat? Niko tanssii niin hienosti. Joo, mutta eikö meillä ole vielä yksi tanssi jäljellä? Joo, ja se taitaa olla Nikon sentteritanssi, jota hän on odottanut innolla jo puoli vuotta. No varmaan, koska te ette ole ajatelleet mua aikaisemmin. Miten niin? Saat jo ihan riittävästi huomiota. Tässä sitten kruunusi. Voi kiitos. Mut nyt kun Niko prinsessa on saanut lahjansa, on aika tanssia. Joo, ja tätä tanssia varten me tarvitsemmekin jotain. Tässä Niko. Ai niin joo, tanssi viuhkojen kanssa. Kuulostaa houkuttelevalta. Tähän biisiin jätte varmasti koukkuun. Eli viimeisenä Kaguyano Shiro de Odoritai. Yeah.
toivea nyt ohi. Se meni niin nopeasti. No niin menikin, mutta onneksi meillä on suunnitelmia lähitulevaisuudelle. Niin onkin. Kannattaa käydä katsomassa meidän Instagram-tililtä, onko sinne tullut jotain uutta, etenkin näin tulevan talven aikana. Kiitos!